Meidän täytyy sanoa, että tätä tullaan sovittamaan. Viisaikalla puhuu. Täytyy kyllä sanoa, että tästä vierasmerellä sopukkelee, että on jammikentä. Yleisökin nyökkäillä, että kyllä, pottua löytyy vai mitä? Eli tossakin löytyy, mutta on todella paljon. Kuitenkin 20, eli kyllä sitä ääntä piisaa. Mitäs seuraan siinä, kun tulevassa rallycross-autossa, jos siinä on suhta paljon hevospoikia? Se pitäisi pari kertaa miettiä, että hyppääkö rattiin vai ei. Voi pikkusen jännittää. Siinä mun autossa joku semmonen reipas 300.